Oikein hyvää huomenta ja pyydettiin kauppakassivideota, niin vittu tehdään se sit sää tänään. Heti Prismassa, 2 megaporsee. Salattiin juustokuutio. Yksi suomalainen kurkku hintaan 85 senttiä. 2 kertaa broiderin 5 suikaa, eli 30% jopa 2. Tomskuja. En tiedä paljon niitä on, 2 euroa ja 4 senttiä. Sitten... Nehtisalattia. Ja sitten mä ostin... Siellä raktori muutas tähän nyt häikäseen. Sitten mä ostin kuulokkeet. Tämmöset langattomat kuulokkeet. Sony, make belly way. Home mission. Hintaan 60 euroa. Ja ne on tossa. Mitäs muuta mä ostin? Tupakkaa. Ja kohta mä hakee kaljaa. En myös muuta ostanut. IMF. Prisma oli todellakin koppi. Näin kuvia, näin tunnelmiin.